Otto Virtanen. Nyt ollaan täällä Metepecissä ja sä tulit tänne kahden hienon turnauksen jäljiltä Kazakstanissa hyvää jälkeä. Kerro vähän niistä matseista. No se oli hienot kaksi viikkoa siihen niin pelin kannalta, että paljon pelejä ja niin peli kulki suuremmaksi osaksi tosi hyvin ja olin tyytyväinen kokonaisuudella reissuun ja omaan peliin, niin oli siisti tulla kotiin ja varsinkin lähteä tänne heti nopealla vaihdolla. Niin. Mikä siellä erityisesti toimi? No alusta oli vähän nopeampi, niin syöttö ja sitten sellainen niin kuin tokalla viikolla, kun löytyy myös niin kuin lyönnit siihen olosuhteeseen niin kuin enemmän, niin kuin, mitkä toimii siellä paremmin, niin alkoi löytyä vähän sitä omaa peliä. Kyllä, paukutit paljon ässiä ja tuossa kapteeni Nieminen sanoi, että täällä syötön merkitys korostuu täällä Metepecissä, kun ollaan korkealla, niin miltä susta on nyt tuntunut täällä treenata? No treenata on hyvää, että päivä, joka päivä on tuntunut vähän paremmalta ja tänään tuntui aamulla, kun pelattiin vähän singeliä, niin tuntui ihan hyvältä, että takaa pystyy lyömään ihan puol normaalisti jo, että totta kai jotain pitää vähän varoa ja ollaan valmiina, että sieltä saattaa vähän tulla erilaisia kuin hallissa ja normi ulkokentällä. Tiedätkö miten paljon tulevasta joukkueesta Meksikosta, minkälaisia jätkiä sieltä tulee? Ihan tuntematon joukkue.